Olemme opiskelijoita Metropolia ammattikorkeakoulusta. Teemme monialaista innovaatioprojektia aiheesta jaksamisen ylläpitäminen opinnoissa ja työelämässä. Olemme huomanneet opiskelijoiden voivan huonosti ja halusimme pyrkiä projektillamme parantamaan heidän jaksamistaan ja hyvinvointiaan. Olemme myös itse töissä käyvinä opiskelijoina kokeneet opiskelun ja muun elämän yhteensovittamisen vaikeaksi ja pystyimmekin hyödyntämään omia kokemuksiamme projektimme suunnittelussa. Huomasimme muille oppilaille tekemämme kyselyn perusteella projektillemme olevan tarvetta, sillä moni kanssaopiskelijamme koki tiedon ja auttavien tahojen löytämisen ja käyttämisen vaikeaksi. Ideana meillä on luoda sivusto, joka sisältää koottuna erilaisia chat-palveluita, jaksamisen ja hyvinvoinnin tukemiseen liittyviä linkkejä, yhteistiedot esimerkiksi oppilaitospapille, opinto-ohjaajalle ja koulupsykologille sekä tietoa esimerkiksi uupumuksesta ja sen ensioireista. Sivuston tavoitteena on helpottaa niin avun kuin tiedonkin saamista ja koota tarvittavat linkit yhden klikkauksen päähän helposti ja tehokkaasti. Haluamme sivustollemme myös tuoda uupumukseen ja jaksamattomuuden teemat näkyviksi ja näin tehdä osamme avun pyytämisen stigman vähentämiseksi. Sivustoamme voi käyttää hyödyksi niin erilaisissa oppilaitoksissa kuin työelämässäkin, ja sen ideana on niin ennaltaehkäistä alkavaa uupumusta kuin auttaa eteenpäin oireiden ja haitatessa jaksamista.